Onko se on? Siinä Rivera tai Stradio siinä on loppujen lopuksi. Voittaaksi nousee, mutta pallo suoraan loppujen lopuksi Rops-pelaajille. Tyytyy pelaamaan sen kuitenkin taakse. Puolustu sinien kautta. Jamme hakee piristä. Walter Moore hakee sen Dixonin, mutta osuu sen Oksan kohta pallon. Jamme nyt lähtee vähän pidemmällä. Samoin pallollinen peli. Siitä on olemassa kyllä joku sääntökin. Sitä ei vaan kukaan muista. Pallo on koskaan sinne paitsiossa. Rivera yrittää hakea sieltä Dixonia palloon. No, toivotaan heitto tonne vähän veteliä Koivillekin. Rivera, Radetski. Ei pasku jo palloon. Veteli. Veteli pääsee palloon siinä ja ennen kortti tulee muuttamaan peliluonnetta. Varmasti paljon vaihtoon ja Reginaldo hänen tilalleen. Nyt sitten vielä Rivera. Ejaro tosiaan yhden miehen alivoimalla. Peter Opio on saatu puhtaasti ja voittaa sen takaisin sinipaitaisille. Jamme ristipallo Mäkitalolle. 63 minuutin kohdalla. Se tuli kohdalla keltaisella. Pirinen. Ja tosiaan Rops on aikalaan siirtynyt tuossa kolmen kärjen systeemiin siellä. Mäkitalo tulossa kentälle. Yritetään hakea siellä Brunellia. Sen lukee kuitenkin Jamme. Pystyy pitämään pallon omalla joukkueella, niin Jamme